Menneinä vuosikymmeninä Suomi tarjosi autoilevalle kesälomareissaajalle pari vaihtoehtoa. Eväiden syöntiä sateen vihmomalla tien pientareella tai eilisen munkkipossun nautiskelua tupakansavuisen kesoilin kernisohvalla. Nostalgisia muistoja. Älä anna muistisi huijata sinua. Mitään parempaa ei ollut tuolloin tarjolla. Mutta muutos oli tulossa. Ensimmäinen ABC näki päivänvalon Utissa 1998. 2000-luvulle tultaessa verkosto alkoi laajentua huimaa tahtia ympäri Suomea. Huoltoasemat jäivät taakse. Huolto ei tarkoittanut enää pelkästään autojen, vaan myös ihmisten huoltamista. Näitä tienvarsikeitaita alettiin kutsua liikennemyymälöiksi. Uusi ketju alkoi lopullisesti muuttaa käsitystämme huoltoasemasta. Niistä syntyi palvelukokonaisuus, jolla oli yksi merkittävä etu. Se toimi. Tällä hetkellä ABC-ketjussa on 106 liikennemyymälää, 309 automaattiasemaa, 2 grillimarkettia ja 2 ABC-deliä. Pääkaupunkiseudulla on lisäksi 14 osuuskaupan paikallista delimyymälää. 50. ABC-liikennemyymälä avattiin vuonna 2004 ja 100 rajapyykki saavutettiin kesäkuussa 2009. Nykyisin ABC-ketjussa on 95 miljoonaa asiakaskäyntiä vuodessa. Joka päivä ABC-ketjun kassaa kartuttaa siis keskimäärin 260 000 ihmistä. Siis kaikki Tampereen alueen asukkaat asioivat kerran päivässä ABC:llä. Autot tarvitsevat kulkemiseen bensaa, ihmiset kahvia. ABC:llä on juotu viime vuosina keskimäärin 27 miljoonaa kupillista kahvia vuodessa. Tämä vastaa kahvikuppijonoa, joka ulottuu Suomen päästä päähän ja takaisin. ABC tuli kylän reunalle. Sen jälkeen kauppaan pääsi mihin aikaan tahansa ja ravintolan ruokaa sai omasta kylästä. Saman katon alta ABC:n kanssa moni isompi tai pienempi yritys löysi uuden kodin. Kymmeniä uusia työpaikkoja syntyi pusikoituvan peltoaukean ja kylän keskustan väliin. Tämä on ABC:n klassikko, bonuspannu. ABC:n myötä moneen kylään maaseudulla tuli ravintola. Äitien ja isänpäivälounaat ABC:llä ovat koonneet perheitä syömään yhdessä. ABC:llä on vietetty häitä, muistotilaisuuksia, rippijuhlia ja monia muita elämän käännekohtia. ABC:t tarjoavat usein muun muassa paikallisista raaka-aineista tehtyjä annoksia. Matkoillaan voi siis päästä maistelemaan vaikkapa keskisuomalaista muikkua, savolaista makkaraa tai pohjalaista possua. Toimipaikkoja on hyvin erikokoisia. Yksi suurimmista on Lahden ABC Renkomäki, joka on vuokralaisineen lähes 4500 neliömetrin jättiläinen. Sen sisään mahtuisi 15 kappaletta 300 neliömetrin kokoisia ABC-kiuruvesiä. Koon lisäksi myös liikennemyymälöiden ulkonäkö on varsin vaihtelevaa. ABC-ketjun tavoite ei ole enempää eikä vähempää kuin uudistaa suomalaista palvelukulttuuria. Pitämällä kiinni hyviksi koetuista vahvuuksista, mutta tekemällä jokainen yksittäinen teko vielä vähän paremmin, kunnianhimoinen tavoite on mahdollista saavuttaa. Tulevaisuuden ABC tunnetaan lämpimästä vastaanotostaan, jossa jokainen työntekijä voi sanoa asiakasta silmiin katsoen: huolehdin sinusta.